Moikka moi. Se olisi 1,5 viikkoa enää tuohon boksiin mä sinne kilpailuun. Elämme jänniä aikoja. Joo, mä oon miettinyt hirveästi semmoista, kun toi rautarunnarihan on ottanut kaikki keinot käyttöön. Että se on muun muassa voodoota harrastanut, että se on piikittänyt siellä nukkeen, että kuvitellen, että siinä on arska ja minä. Niin mä mietin, että mitä mä voin tehdä, että mä varmistaisin mun voiton tuossa kilpailussa, niin päätin nyt sitten palkata valmentajan, henkilökohtaisen valmentajan. Ja me ollaan nyt tällä salilla kahdestaan sen kanssa joka ilta ja me hiotaan mun tekniikka kuntoon ja toi valmentaja näyttää mulle, miten kaikki liikkeet pitää tehdä. Et nyt on suoraan huipputasolta, huippuäijä huipputasolta sitten täällä valmentamassa. Niin näette tässä nyt, kuka mua valmentaja. Se voi näyttää jotain tuossa liikkeitä, mitä se tykkää tehdä, niin näyttää tässä videolla seuraavaksi. Joo, se on huippuvalmentaja, että kyllä se osaa, että kyllä mäkin pääsen vielä kuntoon tuohon boksin kisaan sitten. Joo, se näyttää nyt loppuun vielä, Trumpi näyttää tuossa teille, että yhden itsepuolustusliikkeen, tämä on kolme tehokkain itsepuolustusliike, mikä on, ja toimii, jos joku mies vaikka hyökkää tuo yöllä kimppuun, niin tehkää tämä sitten, niin se näyttää nyt, miten tämä tehdään. Niin muistakaa tämä jatkossa, että tämä on nyt salaista tämmöistä taisteluliikettä, niin että tuutte näkemään sen nyt meidän videoon.